tulemme kuvaamaan seuraavan klipimme. Kyllä, täällä on nyt Emppu, löytyykö vaatteita? Täällä on hametta itselleni. Mutta ei sen oikein ollut semmoinen. Joo. Emppu, ehkä nyt ei. Alright. Yes. Meidän vanha ystävämme. Kuka hän on? Siellä on jonkin täällä. No. Täällä tänään. Skills. Seuraava Suomen talent 2011. Vittu. Ei näin. Rukiver! Stratuit nurkiver go to the cruise of the dream. Rukiver! Iiro. Mitäs tässä? Mene vähän nukkumaan. Mitä? Mene nukkumaan. Meidän stuntti paljastui. Stuntti. Voi helvetti. Epic face. Chili. Ota. Ding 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 ding. Ootas, mä tuun pois täältä. Mistä kuva? Mä haluaisin ottaa semmosen sivukuvankin. Niin joo, oot vähän semmonen sit kans. Mutta eikö kuvaaks Emppu niinku edestä vai mistä päin? Mä niinku roihan tähän ihan silleen vaan. Kuvasit vaan, niin mä tähän jotenkin. Oota, mä tuun pois takaa. Se askel vähän tämmönen näin. No niin. Ei tonne noin. Vittu, se oli perseestä, kun mä olin ensimmäistä kertaa. Siis... Noo!